Ihan pieni työkaluvinkki tällä kertaa. Eli Chrome-selaimellehan on saatavilla tosi paljon hyviä lisäosia, tämmöisiä työkaluja, joista on hyötyä muun muassa näissä markkinointihommissa. Ja esimerkkinä tämmöinen kuin SEO Meta One Click, joka kertoo, että onko sivulle tehty edes alkeellinen hakukoneoptimointi. Eli se näyttää, että onko siellä muun muassa title ja sivun description paikallaan. Ja toki ei voi tehdä hirmu pitkälle meneviä johtopäätöksiä, kun Google on kertonut, että hakukoneen löydettävyyteen vaikuttaa noin 200 eri asiaa, mutta jos nämä ei ole kunnossa, niin sen voi päätellä, että siellä ei hakukoneoptimointia ole tehty niin kuin lainkaan. Esimerkiksi ihan hauska käydä kilpailijasivulla katsomassa, että miten retuperällä hommat on. Ja toinen on sitten, puhuin eilen niistä Facebookin pikseleistä, niin tämmöinen Facebook Pixel Helper, eli näyttää suoraan, että pelittääkö se pikseli vai ei, ja antaa sitten ohjeita, jos se ei pelitä, että miten se saataisiin mahdollisesti korjattua. Niin ne ainakin kannattaa tsekata. Huomiseen!